Terve. Terve ja heipä hei ja oikein. Sensaatiomaista sunnuntaita teille kaikille. Eilen oli 16.8. eli Tupekon päivä. Ja tämän videon aihe on nyt sitten vähän purkaa mun omia ajatuksia ja kokemuksia sieltä tapahtumasta. Mä oon itse ollut siinä ryhmässä tai suunnitteluporukassa mukana ihan alusta asti, ensimmäisestä kokouksesta asti. Ja oli tosi kiva nyt tavallaan nähdä, että mitä siitä tuli. Ei voi muuta sanoa kuin hattua nostaa järjestäjille, ketkä ootte tehnyt ihan super mahtavan ja suuren työn siinä, että saitte niinku ton ohjelman pakettiin ja kaiken niinku kasaan, vaikka varmasti se on ollut tosi hankala ja haasteellinen homma. Haluan myös kiittää teitä kaikkia talkoolaisia, ketkä olitte siellä hommissa, koska ilman varmasti teidänkään apua, niin tuosta ei olisi tullut yhtään mitään. Ja siitä tuli mun mielestä, se Tupekon oli tänä vuonna just sen näköinen kuin se pitikin olla, eli tubettajat teki itse tosi paljon asioita ja niin tavallaan se kaikki muu siellä ympärillä oli aika orgaanisesti mun mielestä niin kuin sen ympärillä, mitä yhdessä niin kuin tubettajat teki katsojien kanssa. Mä olin itse muutamassakin talkooryhmässä. Mä olin videoinserttiryhmässä tai videokuvausryhmässä ja mun tehtävänä oli kuvata inserttipätkiä sinne Tupekon striimiin, mikä tuli suoraan YouTubeen ja se oli tosi makea homma päästä tekemään sitä. Ja haluankin kiittää näitä kahta kaveria, jonka nimeä valitettavasti en muista, Filip ja Hiski. Teidän kanssa oli tosi mukava tehdä hommia, kiitos teille. Ja mun mielestä päivä meni oikein onnistuneesti teidän kanssa. Toinen talkooporukka, missä mä olin, niin oli Social TV-ryhmä, eli käytännössä minä, Toni Nummela ja Dometsi TV valikoitiin ja laitettiin striimiin näkyviin ihmisten twiittejä Tupekon tapahtuman aikana. Mä en oikeastaan hirveästi ehtinyt olla siinä sosiaalistriimi-porukassa, koska mä olin aika pitkälti kiinni niissä kuvaushommissa ja sit mulle näkitettiin aina välillä jotain muuta pientä hommaa, missä mä autoin. Mutta onneksi Toni ja Tomi hoiti sen tosi hyvin sen homman ja se näytti tosi hyvältä mun mielestä sinne lähetykseen ja sitä oli tosi kiva kuitenkin olla mukana niin kuin vähän tekemässä ja suunnittelemassa. Ja ensi vuonna, jos järjestetään ja pääsen sinne myöskin hommiin, niin varmasti olisi mukavaa olla siinä Social TV-hommassa enemmän myös mukana, mutta toisaalta haluaisin myös olla tuossa samassa inserttivideoporukassa, koska se oli tosi kivaa hommaa, just semmoista mitä mä itse tykkään tehdä, että mä sain oikeastaan vapaa käydä tehdä paljon ja kuitenkin mulla oli niin kun sitten vastuu siitä, että mitä sinne tuuttiin sit laitetaan ja sain tosi hyvää palautetta sieltä, joten ei tosi hyvä fiilis. Vaikka mulla oli tosi vähän aikaa kulkea siellä vapaasti siellä käytävillä, koska mä olin aina niitä videoita kuvaamassa siellä vaan ja menin paikasta A paikkaan B, niin ehdin silti moikata teitä katsojakin siinä samalla. Ja oli tosi mukavaa, että tulitte jutteleen ja oli tosi mukava nähdä teitä siellä. Ja mä keräsin kaikilta, ketkä tuli multa nimmaria pyytään tai mulle jutteleen, niin nimmarit myöskin tähän mun paitaan. Täällä on siis vaikka mitä nimiä. Markustaja, Jantis vlogailee, Alluboy98, Jemppa 15, Birdie, Hegevlog ja vaikka mitä, keltä mä oon saanut nimmarin tähän paitaan. Eli kiitos, että tulitte mulle jutteleen. Kaikkien kanssa mä en ehtinyt hirveästi jutella, mutta erityiskiitokset ja shoutoutit menee Markustajalle ja Riiviö-tubelle, joka tuli mun mielestä, te olitte yhdessä mun kanssa juttelemassa. Markustajaa mä en oo aikaisemmin nähnyt, mutta mä kävin kattoon sun videot nopeasti. Sä teet tosi laadukasta settiä ja nyt kun jatkat vaan tekemistä, niin sä varmasti tuut menestyy ja tekee vielä parempia videoita tulevaisuudessa. Mut Riiviö-tubelle kyllä erikois-shoutoutti. Mä oon nähnyt sun videoita aikaisemmin, mut mä en tajunnut. Sä näytit tosi tutulta, mut mä en tajunnut, että se oot sä. Sä kerroit mulle, että sä teet videoita niinku musiikista ja silloin mä aloin jo miettiä, niinku, että onkohan mä nähnyt sut. Mutta nyt mä vasta tajusin, kun mä kävin googlettamassa ton Riiviö-tube-kanavan, että mikä tyyppi sä oot, niin sä teet aivan mahtavaa settiä ja sä oot tosi taitava jo noin nuorena, eli jatka ihmeessä räpäyttämistä ja musiikin tekemistä, sä varmasti tuut oleen siinä vielä jonain päivänä tosi mestari, jos jatkat sitä niin kuin samalla linjalla ja tsemppiä sinne kanavalle. Tehdään joskus joku yhteisräppityyliin tai joku ihmeellinen juttu. Ehkä. Mä en tosiaankaan sit saanut selvää näistä kaikista nimistä, mitä tässä paidassa on, mutta kiitos teille kaikille, ketkä laitoitte nimen tähän mun paitaan, koska mullekin jäi nyt jotain muisteltavaa sitten tosta tapahtumasta. Sitten tietenkin mä näin siellä myös ihmisiä, ketä mä tavallaan itse halusin nähdä siellä ja kelle mä halusin jutella. Ja tästä nyt muutamia. Linkkari ainakin, oli tosi kiva nähdä, vaikka nähtiinkin vaan tosi nopeasti. Ensi kerralla sitten paremmalla ajalla. Herra Ulla, Plain Jane, oli taas mukava nähdä. Ja me luultavasti nähdään tänään sunnuntaina vielä ehkä. Virveli 88
oli mukava nähdä taas. Kimsjopi, Kimin kanssa me ollaan nyt tehty jopa niinku striimejä yhdessä. Kimi on tosi mahtava äijä, käykää ihmeessä katsomaan Kimin kanava. Kimi tekee peliarvosteluja, leffa-arvosteluja ja arvosteluja ylipäätänsä. Ja myöskin välillä ihan perus vlogeja, eli purkaa niitä ajatuksia, mitä liittyy näihin videoihin ja ynnä muuta perus semmoista kamaa. Kannattaa käydä katsomassa. Sitten Laupias Tolppa, siis mä en tiedä mitä mun pitäisi sanoa. Ei sillä, että kenenkään muuhun olisi ollut niin kuin vähemmän kiva tutustua, mutta niin kuin, mä en tiedä. Sä oot niin jotenkin mahtava tyyppi, että oli tosi mukava nähdä ja varmasti nähdään myöhemmin uudestaankin. Ja sun koostevideota odotellessa kyllä odottelen innolla mitä sieltä tulee. Sitten Dome tietysti, oli mukava nähdä sua, aina mukava kanssa nähdä. Vaikka me nyt nähdään silleen ehkä vähän useammin. Tai jutellaan, no oikeastaan ei. Miksi ei muuten jutella useammin? Meidän pitäisi jutella useammin. Sitten Toni Nummela, sua kas kiva aina nähdä ja sä oot kyllä semmonen tietynlainen esikuva mulle noissa tubejutuissa. Ja olis varmaan niitä enemmänkin, mutta nää nyt oli mitä mulle tuli nopeasti mieleen, koska mun täytyy saada tää video nyt pois alta ja niin kun päästä eteenpäin mun elämässä niin kun muihin asioihin. Niin mä yritin. Jos mä en sanonut sun nimeä, niin mä yritin. Tosiaan oli kiva nähdä teitä kaikkia ja todellakin olen fiiliksissä eilisestä päivästä Tubeconista. Mutta sitten jos mietitään niitä asioita vähän tarkemmin, että mikä mun mielestä meni hyvin, mikä meni huonosti, mitä mä itse koin siellä. Hyviä asioita oli mun mielestä se yleinen järjestely, eli niin kokonaisuutena se koko tapahtuma oli mun mielestä hyvin kasattu. Oli mietitty hyvin se, että niin kuin, minkälaista asiaa sinne halutaan. Ja vaikka niin kuin lopussa jouduttiin muuttaa sitten esimerkiksi artistien kanssa vähän suunnitelmia, siitä aiheutui joillekin pientä mielipahaa, niin mun mielestä se oli oikeaan suuntaan ja mun mielestä tuntui ainakin se, mitä mä itse katsoin striimistä ja olin niinku siinä päkkärillä ja lähellä sitä, että mistä tapahtui, niin kaikki sujui oikein sulavasti siinä. Iso kiitos Not Guiltylle ainakin siitä, että te olette tehneet vähän mahtavaa työtä, että te olette saaneet tänne niinku aluille. Ja sitten nämä organisaattorit, valitettavasti mä oon niin huono muistaa näitä nimiä, mutta kiitos teille kuitenkin, ketkä organisoitte täältä tubettajajengiä siellä, näitä liikkuvia osia. Olette tehneet ihan mahtavaa duunia, että tämä homma onnistui näin hyvin kuin se onnistui. Kiitos. Artistit oli loistavia myöskin. En olisi keksinyt montakaan vielä enää parempaa artistia sinne. Ensi vuonna Lonely Island. Hankkikaa Lonely Island sinne ensi vuonna, niin oikeasti Suomi kiittää. Mä luulen, että siinä olisi semmonen porukka, mikä vetäisi jengiä kyllä ja mitä ei ole Suomessa todellakaan vielä nähty edes, niin jos mitenkään mahdollista, niin koittakaa saada Lonely Island keikalle. Tunnelma käytävillä oli mun mielestä tosi kiva aina kun mä olin siellä käytävillä kuvaamassa. Ihmiset antoi kuitenkin tilaa, vaikka oli vähän ahdasta. Ihmiset antoi tilaa ja oli fiksusti ja kukaan ei vaikuttanut siltä, että olisi ollut hirveän huono fiilis. Mun omin korviin siellä tapahtuman aikana ei kuulunut mitään valituksia, että mun mielestä se tuntui tosi positiiviselta se kaikki ympäristö ja kaikki meininki siellä. Tube Awards oli mun mielestä aivan upea pläjäys. Vaikka kaikki dissas sitä ajatuksena niin kuin etukäteen, niin mun mielestä se niin kuin todisti sen, että mikä se idea on. Idea ei ole se, että niitä ihmisiä palkitaan, vaan niin kuin idea on se, että sinne kaikki kasaantui yhteen ja katsoo ja kannustaa niitä ihmisiä, ketkä saa sen palkinnon. Ja se oli mun mielestä se hieno juttu, kun kaikki oli siellä yleisössä. Siinä oli välillä vähän keikkaa ja Musta Barbari heitti setit ja se onnistui. Se toimi siinä tarkoituksessa, missä se pitikin toimia. Se oli tarpeeksi epämuodollinen, tarpeeksi muodollinen, tarpeeksi hauska ja semmonen niin kuin vapaamuotoinen. Se oli tosi hyvä juttu kyllä mun mielestä. Awardsista vielä sen verran. Mun mielestä ne ihmiset, ketä siellä myöskin palkittiin, oli täysin oikeita valintoja ja hyviä valintoja. Ja pakko vielä erikseen mainita, että Eetu, sä kyllä ansaitset ne kaikki palkinnot, mitä sä sait, koska sä oot todellakin innoittaja monelle ja annat semmoista esikuvaa, että sä voit olla ihan oma itsesi ja tehdä niitä videoita, kunhan sä vaan pidät siitä, niin se on ihan ok. Eli niin sä annat mun mielestä tosi hyvää esimerkkiä ja oo ylpeä siitä, mitä teet. Sitten jos mietitään niitä asioita, mitkä mun mielestä ei ihan toiminut tai missä vois kehittyä ensi vuonna. Tästä videotuotantotiimistä semmoinen kehitysajatus vaan, että jatkossa olisi hyvä, että sinne pistettäisiin ihmisiä hommiin pareittain. Olisi helpompi tälle niin kuin kuvaajan näkökulmasta olisi paljon helpompi työskennellä silleen, että olisi joku ihminen, ketä esim. Voi haastatella aina tarvittaessa jotain. Nyt mä jouduin niin kuin aika pitkälti ottaa ihmisiä niin kuin hihasta ja kysyä, että voitko haastatella mulle tämän jutun, että mun pitää saada tää niin kuin pätkä tonne ihan hetken päästä tonne niin kuin striimiin, että voitko haastatella vaikka tätä Samsungin tyyppiä tässä näin nyt vähän ja niin kuin tällaisia juttuja mä jouduin sit siinä miettimään ja tekee.
Että olisi ollut tosi helppo, jos mulla olisi ollut ns. Pari siinä. Et nyt meitä oli kaksi tubettajaa ja sitten 2 ihmistä Glockilta käsittääkseni. Niin mun mielestä se oli aika vähän se 2 ihmistä Glockilta pelkästään. Ja sitten, että meitä oli 2 kuvaajaa siinä lisänä, niin sekin oli aika vähän. Tää oli vaan kehitysajatus. Mun mielestä siinä voisi olla järkeä, että tossa voisi tehdä enemmän, voitaisiin tehdä enemmän asioita, mutta se olisi parempi tehdä jonkinnäköisissä pienissä tiimeissä, että on niinku 2 ihmistä aina jossain pikkuryhmässä. Ainoa toinen asia, mistä mä halusin sanoa, on se, että ne ihmiset, ketkä oli valittu talkooporukkaan, niin kaikki niistä ei valitettavasti ollut semmosia mun mielestä tyyppejä, keille olisi voinut antaa niin paljon vastuuta kuin annettiin. Ja sitähän ei tietysti etukäteen voi kukaan tietää, se on täysin niin kuin luottamusperiaatteella mentiin siellä, että jos sä otat tän homman, niin sä teet sen niin hyvin kuin sä teet sen. Ja se on niin kuin tavallaan ihan näin luottamusasia, että miten sitten onnistuu. Siellä oli ihmisiä siis siellä päkkärillä, ketkä ei tehnyt niitä omia hommiansa. Ja sitten jopa niin kuin sanoi, että niin kuin mä lopetin vaan mun hommat ja nyt mä vaan hengailen täällä päkkärillä. Ja kun on saanut ilmaiset liput mun mielestä sinne tapahtumaan sisälle ja saa pääsyn sinne päkkärille, niin mun mielestä se on väärin. Mun mielestä siellä olisi varmasti ollut paljon muitakin ihmisiä, ketkä olisi varmasti ollut tosi iloisia, että olisi päässyt niihin samoihin hommiin, jos oltaisiin vaan pyydetty. Ja sen takia mun mielestä toi asenne oli täysin väärä, että niinku siellä aletaan sitten vaan ei tehdä mitään asenteella niinku olemaan siellä päkkärillä, kun siellä oikeasti pitäisi asioita saada tehtyä ja sitten näin. Sitten myöskin kuulin semmoisen asian, että siellä oli päästetty sitten ihmisiä, ketkä ei sinne kuulu sinne päkkärille, niin sisään. Ja tällaista näin, että ilmeisesti siihen valvontaan kannattaa kiinnittää enemmän huomiota ensi kerralla. Ranneke voisi olla ihan hyvä asia. Nythän oli vaan nämä tussilla piirretyt jäljet kädessä. Ilmeisesti se ei sitten ihan riitä, vaan pitää olla sitten rannekkeet jatkossa, jotta niin voidaan oikeasti valvoa, että kuka siellä saa liikkua ja missä. Porukka alkoi muun muassa piirtää näitä tussilla käteensä näitä kirjaimia, joka niinku tarkoitti sitä, että niinku saa sen pääsyn sitten sinne vaan, että järkkärit vaan katso näitä, että onko kädessä merkki. Jos oli merkki kädessä, niin pääset eteenpäin jatkamaan sinne päkkärille ja muualle. Ei sinänsä, että mua olisi henkilökohtaisesti kukaan siellä häirinnyt, että siellä liikkuu, mutta mun mielestä se niinku ihan yleisen sujuvuuden kannalta ja sen kannalta, että sieltä ei keneltäkään varasteta mitään, kun nyt oli ilmeisesti ainakin yksi laturi varastettu sieltä. Niin, että sinne ei pääse semmoisia ihmisiä, ketkä ei ole siellä sitten hommissa. Ihan niinku tämmöisistä syistä mun mielestä niinku vois miettiä, että vähän olisi sitten tarkemmin ton kanssa, mutta tää oli enemmänkin nyt mun mielestä niille ihmisille suunnattu, ketkä siellä sitten teki vähän niinku oman käden oikeudella asioita, mitä ei välttämättä olisi kannattanut tai saanut tehdä, niin olisi voinut ehkä vähän miettiä 2 kertaa ennen kuin menee tekemään. Muuten olen tosi tyytyväinen tapahtumaan ja tosiaan oli aivan mahtavaa. Saavuin siis aamu 10 paikalle ja olin siellä koko päivän siellä alakerrassa, tai suurimman osa siellä alakerrassa hommissa. Ja kyllä oli siinä vaiheessa aika kuittiolo, kun tapahtuma loppui. Oli oikeastaan vaan semmonen olo, että ja se näkyy ilmeisesti ulospäin, koska muun muassa Timo Wilders tuli mulle silleen niin kuin sanoi, että onko sulla kaikki hyvin? Mä olin silleen, että joo, kyllä mulla on että näin. Mutta ilmeisesti mä olin väsyneen näköinen ja kaikkea muuta. Kiitos Timo vauvalenpidosta ja shoutout sinne kanssa. Sieltä sitten lähdettiin, kun oma tekniikka oli purettu, me lähdettiin sitten Tomin kanssa viemään tavaroita Tomin asunnolle ja sieltä sitten jatkoille semmoiseen paikkaan kuin Butsa, mikä oli aivan mahtava jatkopaikka ja siellä oli onneksi sopivan verran porukkaa. Siellä sitten ehti vähän jutella ihmisten kanssa, mitä mä en todellakaan ehtinyt tehdä päivällä juurikaan. Mut siellä tosiaan oli vaikka ketä ja oli tosi mukavaa viettää teidän kanssa aikaa hetki vielä ennen kuin lähdettiin kaikki kotiin tai asemalle tai pois kuitenkin. Oli tosi mukava lopetus sille illalle, vaikka olin itse sille jo vähän maistissa siinä lopussa ilmeisesti ollut, mutta oli kuitenkin tosi hauskaa ja toivottavasti en ollut liian sekaisin sitten, en mä kai. Jatkolta sitten mentiin vaan nukkumaan ja suoraan sitten, tai ihan suoraan nukkumaan kun päästiin Tomin kämpille. Ja siellä sitten sattui vielä semmonenkin asia, kun oltiin menty nukkumaan, niin jossain kohtaa, mä en tiedä miten, mä heräsin Tomin isän saunan lauteelta. Mä heräsin sieltä silleen, että mitä? Sitten mä palasin taas nukkuun sohvalle. Mutta en tiedä miten tuo mahdollista. Mä en ole ikinä aikaisemmin mielestäni kävellyt unissani. Ja myöskin mä olin avannut ulko-oven ilmeisesti.
mitä? Näistä kaikista asioista koostui semmonen ilta, mikä varmasti jää mun mieleen tosi pitkäksi aikaa. Kiitos siitä teille kaikille katsojille ja kaikille tubettajille, ketä olitte tekemässä tapahtumaa ja mukana tapahtumassa. Antakaa vapaasti palautetta, puhukaa asioista ihan kovaan ääneen ja antakaa sitä palautetta nimenomaan sinne tapahtuman järjestäjille, jotta ensi vuonna tuosta tulee vielä parempi tapahtuma kaikille osallistua. Mutta eiköhän siinä ollut asiaa tarpeeksi. Kiitos vielä kaikille. Lopuksi haluan vielä kysyä teiltä, että mitä sä pidit Tubeconista, olitko paikalla, ja kirjoita kommentissa tonne alas, että mistä sä tykkäsit, mistä sä et ehkä tykännyt, niin katsotaan ollaanko kuinka paljon samalla linjoilla, mä koitan vastailla sitten sinne kommentteihin. Nähdään seuraavassa videossa. Mä oon Tuomas ja Vlogi, ja olkaa ihmisiksi ja kilttejä toisillenne ja terveitä, ja nauttikaa vielä viimeisistä kesäisistä päivistä, ja nähdään tulevilla videoilla. Moi.